Me olemme kuin kuka tahansa. Mutta hiljaisuudessa me käymme jatkuvaa taistelua näkymätöntä vihollista vastaan. Moi. Moi. Mikä missio? Juveniili seronegatiivinen artriitti. Kesto. 10 950. Mikä varustus? Trexaan, Emprel, Prednisolon, Meloxicam hexaan. Kapapenttiin, Panacod, Venlafaxiini, Mirtatsapini. Niin, mikä missio? Fibromyalgia. Vasta 366. Hei, anteeksi, että on myöhässä. Piti vie poikaystävä teeseen punkteeraukseen. Asia selvä. Ymmärretään. Liity joukkoomme taistelukentälle ja tee mahdottomasta tehtävästä mahdollinen. Mikä on sun missio?